Heikki Neitonen ohjaajansa Mikon kanssa. Ja Iita on vähän semmonen vauhtihirmu kanssa. Katsotaan, tää pohja on vähän litkasti, vähän mennään varovasti, mutta näkee vähän sitä. Nyt ei vauhti mennessä, jarrukalla. Niin kuin mä haluan. Oi, hyvin. Ja Iita tosiaan kilpailee siellä ylimmässä kilpailuluokassa Mikon kanssa. Ja rimakorkeudet tosiaan sit vaihtelee, niin kuin oli puhetta, niin näiden kokojen mukaan, eli Minellä tämmöisellä pikkukoirilla on 25-35 senttiset, Medeillä, eli keskikokoisilla on 35-45 senttiset, ja maksikoirilla